Hei, tässä videossa näytän, miten Excelin kuvaaja linkitetään PowerPointin. Ensin me tehdään yksi sopiva kuvaaja. Sitten Insert, Recommended Charts. Ja valitaan noin. Voidaan myös vaihtaa väri. Esimerkiksi vihreä. Ja vähennetään prosenttia. Access Options. Ja laitetaan maksimum 1. Se toimii. Nyt linkitään kuvaaja PowerPointin. Ctrl-C. Ctrl-V. Noin. Tarkistetaan, että se toimii oikein. Kaikki pumpot laitetaan 100%. No niin. Se toimii. Kiitos.